Olipa raudoitusprojektisi millainen tahansa, meillä on siihen ratkaisu, joka säästää sekä aikaa että rahaa. BIM-yhteistyö, huolellinen suunnittelu, mittatarkat osat, tehokas logistiikka ja nopea asennus. Celsa Reinforcin avulla voit säästää kustannuksia parhaimmillaan jopa enemmän kuin mitä itse raudoittaminen maksaa. Oma suunnitteluryhmämme avustaa tilaajan suunnittelijaa sekä tekee muuntosuunnitelmia. Meillä on täysi valmius raudoituksen 3D-mallintamiseen. Mallinnusten avulla varmistamme sujuvan asennettavuuden. Hankintavaiheessa emme vertaile yksikköhintoja, vaan arvioimme koko toimitusketjun vaikutusta rakennusprojektin kokonaishintaan. Aloitusprotokollan avulla määritellään vastuut, lisätään turvallisuutta ja vähennetään hukkaa työmaalla. Raaka-aineemme ja tuotantomme ovat mahdollisimman ympäristöystävällisiä ja valmistamme kaikki mittatarkat raudoitteet omilla tehtaillamme. Värikoodien ansiosta raudoitusjärjestelmän osat menevät työmaalla suoraan oikeaan paikkaan. Celsa Reinforcin hyödyt ovat kiistattomat. 3D-asennuskuvat, värikoodit ja valmiit raudoituskomponentit takaavat moninkertaisen asennustehon perinteisiin menetelmiin verrattuna. Reinforce-järjestelmän käyttö vähentää materiaalihukkaa ja virheitä ja parantaa samalla merkittävästi työturvallisuutta sekä ergonomiaa. Nopeamman rakentamisen ansiosta työmaan yleiskustannukset vähenevät. Ja ennen kaikkea, investointi saadaan tuottamaan aikaisemmin. Tervetuloa raudoittamisen uuteen aikaan.